Taivaallista huomenta. Heti aamusta ihan hullunpahat. Muurokorva, hyrskyn myrsky, auton rasetus, loskasutimis, veden satamistilanteet. Vanha ja raihnaantunut ukkeli ei ole pitkään aikaan poistunut kotoaan, mutta nyt oli halu päästä jonnekin niin suuri, että valitsin jopa 9 kilometriä. Katsotaan, onko minusta siihen vanhaa kunnosta. Eli ainakin on ollut nyt niin maan pirun joutila aina koko ukkeli, että varmaan ihan tervetullutta päästä vähän liikkumaan. Ei ole kyllä mitään suuria revelaatioita tälle aamulle. Edelleen pitäisi mennä lääkäriin tiputtelemaan noita Removax-tippoja korvakäytäviin, että rupeisi edes kuulee jotain. Mä oon tällä hetkellä siinä armoitetussa tilassa, että mä en kuule juuri lainkaan mitään. Hetkinen vaan, mä laitan hanskan kätöseen. Täällä kyllä vähän huonot sääolosuhteet on. Ja mun ei ehkä kannattaisi kulkea liian nopeasti, ettei voimat loppu kesken. Mut mistäköhän me voitais turinoida tän aamuna? Mä tarviin loskaseuraa ja te tarviitte aamuvideon. Joten meillä on molemmilla oma lehmä ojassa. Että. No, nukuin ihan hyvin. Elämä hymyilee täällä pikimustassa synnintäyteisessä yössä. Mun synti ei ole sex, vaan mun synti on slot ja mun synti on gluttony. Mutta mun syntini ei ole sex. Laitetaan kaulahuivia tiukemmalle. Ainakin pääsee ulos. Ja näinä epävarmoina aikoina, niin mä oon tosi kiitollinen siitä, että pystyy edes vähän liikkumaan. Raihnaistuneisuuteni vuoksi, niin edes pientä kiitollisuutta. Työntekojen autokohina on kova. Tai työtä kohti suunnistavien autojen kohina on kova. Ja tuolla kaukana valot nousevat horisontissa, kun autoja menee. Pohditaas. Mitä me pohdittais tänä aamuna? No ehkä graduaalia terveydentilan hivuttautumista ylöspäin. Että jokaisella osa-alueella on ehkä vähän tervehtynyt, mutta korvat vaatii vielä työtä. Se on se seuraava askel. Ja miettikääpä kuinka jännä kontrasti on siinä, että mä kuljen täällä yksin pimeydessä. Loskassa oikein lotisee, en tiedä kuuluuko ja välittyykö teille asti, mutta mä en silti koe olevani yksin, kun mulla on kavereita kouran täydeltä. Lapsuudessanihan oli semmosia Mighty Max. Olikohan ne Mighty Max-leluja, että semmonen pää aukes ja siellä oli semmosia pikkuukkoja sisällä, niin vähänkö ne oli siistei? M-I-G-H-T-Y, välilyönti M-A-X. Täytyy googlettaa, että oliks ne oikeesti niitä. Niin samanlainen Pocket Universe mulla on niinku kädessä, kun mä vaellan täällä. Joten ei harmita yhtään olla yksin, kun on aamulenkki seuraa. Ihan kun täällä haisis yrtti jotenkin mystisesti täällä aamuyön loskassa. Tosiaan mielenkiinnolla odotan, että
onko minusta edes tähän. Tää on ensimmäinen pidempi lenkki. 13. päivä oli operaatio. Ja haluan pikkuhiljaa jo saada elämäni takaisin. Naurattaa toi, että what life? Siinä vaiheessa haluaa kysyä just, että mikä elämä sul mukaan oli. Niin ei ollut mitään elämää, mutta siis kuitenkin ne rippeet, niin haluan niistä innokkaasti pitää kiinni, mitä oli. Niin sen takia just loskasäntäily S-Market Jokelaan ja takaisin, niin ne ovat sitä minun elämääni ja mä haluan saavuttaa ne. Se on jännä, miten tämmönen äärimmäinen liikuntasuoritus, niin se laukaisee musta tunnereaktioita. Ensin euforia. Sitten kun verensokerit nousee, kun vedät suklaata, niin euforia. Ja sitten sen jälkeen ahdistus. Ei tää siis jännää, tää on ihan luonnollista ja sitä saa mitä tilaa, mutta jotenkin se on aina silleen, että ensin hyvä olo, sitten paha olo. Joten tänään varmasti luvassa aika pitkälti samaa. Niin hyvää kuin pahaa. Ja mielenkiinnolla myös odotan, että toivunko tästä ja selviinkö tästä ja bla bla bla. Ja miettikääpä sitten, mikä on kaikkein sairainta. Kun kevään ensisäteet valaisevat kasvojamme tai lämmittävät. En mä siis silleen ehkä kesästä nauti, kun mä olen obeesi. Sehän on vaan yksi uusi helvetti mun elämääni lisää. Mutta kuulkaa, ystävät rakkaat. Se kuitenkin se surrealistinen fiilis, että elät vielä kesään. Miten niin voi käydä? Voiko niin käydä? Niin se on se, mitä odotetaan mielenkiinnolla ja hämmennyksen sekaisin tuntein, että kuinka mä oon vieläkin elossa? Miten mä voin vieläkin olla elossa? Niin se on se. Kattokaa mikä kiiltomato. Siis eihän ihmisen kuuluisi. Mut jos mä oon isäni poika ja isäni genetiksit, niin se kyllä sätki ja sätkii vissiin edelleen. Niin en sitten tiedä. Sori, että mä sanon aina nää samat asiat, kun mulla ei ole ikinä mitään uutta sanottavaa. Se on vaan samaa paskaa eri paketissa. Niin kuin, että ostat tarjouskonvehteja ja sit niissä on eri kääreet, mut kaikkien sisällä on sama konvehti. Niin tässä on ehkä vähän samaa fiilistä välillä, kun mä teille esiinnyn. Mutta se, mikä tästä esiintymisestä tekee tarpeellista, ja te olette vähän niinku sellaisia käsikassaroita, vai miksikä mä sanoisin, semmonen niinku unwilling accomplice, koska mähän tarviin juttuseuraa, niin ehkä mä silloin ajattelemattomasti syydän. No ei mennä liian negatiiviseksi heittäydytä, mutta siinä on aina puolensa ja mua on viime aikoina varoiteltu tubettajan vastuusta ja siihenkin pitää sitten jossain vaiheessa kyllä herätä. Oletko kantanut vastuusi? Näin tänä aamuna tosi hienon Bloodsport-kuvan. Van Damme oli kyllä kova ukko. Tai on se varmaan edelleenkin pitänyt terveydestään huolta vähän ansiokkaammin kuin esimerkiksi Steven Seagal. Kohtalaa. Ei pitäisi ehkä kävellä näin nopeasti. Mä säntäilen täällä kauhean innostuneena, kun mä yritän saada kroppaa lämpöä, mutta se on kyllä paha. Tyhmästi tehty, kun jo moneen päivään kunnolla liikkunut, niin ei kannattaisi heti riuhtaa itseään ihan sairaisiin sfääreihin. Vaan pitäisi liikkua konservatiivisemmin, energiaa säästäen, mutta on tässä kuitenkin tämmönen vähän kurja säätilanne, niin ehkä sitä tulee niinku hoputtaneeksi itseään, että pääsispä jo pois. Pääsispä jo pois. Täällä näkyy
että jotkut innokkaimmat vetävät edelleen polkupyörällä. Kesät, talvethan ne täällä ajaa. Vähän niin kuin itsekin täällä kesät, talvet suhaan. Muistan viime vuosisia Facebook-päivityksiäni tammikuulta, niin oli kyllä ihan luminen maa siinä vaiheessa jo. Mä oon täällä nytkin tämmönen lumiloska meininki, mutta mä tykkään siitä, että on vähän plusasteita, koska sit on just hyvä lenkkeilysää. Ei ole liian kuuma eikä liian kylmä. Voi vetää vaan verkkarit jalkaa ja lähteä sätkimään. Kattokaa, kun on pimeätä ja yksinäinen valopilku. Muista silloin, kun mä vielä lenkkeilin, niin meinas aina lenkkeillä ojaan, kun noi yksittäiset valopilkut ikään kuin peitti koko näkökentä ja sitten ei nähnyt mitään. Ah. Voi hitsi, eiks mulla ole tän enempää sanottavaa? Mä joudun sitten kävelee 50 minuuttia yksin ilman teitä. Vähän ärsyttävää. Mitä mä nyt sitten ilman teitä? Ilman kädessäni roikkuvaa mikrouniversumia. Tää voi olla aika toivotonta. No ei, kyllä mä kävellä. Jos mulle tulee uusia ajatuksia, niin mä kerron sitten ne myöhemmin. Mutta nyt on varmaan vaan pakko sutia eteenpäin. Vasen korva rupeaa tosiaan olemaan silleen alentunut. Kuulee ehkä 10% mitä oikea korva, niin pitää mennä sinne vaikunpoistoon. Ei oo pystynyt, on ollut liian toipilaana. Ei oo pystynyt hoitaa asioita. Eipä silleen, että mä jaksaisin mitään hoitaa missään vaiheessa muutenkaan, niin tää on kyllä valottanut hyvin paljon mun oikeita voimavaroja, niin tämä toipilaskausi, että niitä ei oikeasti enää meinaa olla. Että jos nyt mietitään, mitä tarkoittaa tästä nouseminen, niin kyllä tietyssä kontekstissa uskallan väittää, että tästä ei enää nousta, vaan jäädään pulleiksi, suklaata mättäviksi haaveilijoiksi, joiden terveys sitten lopulta pettää. En tiedä, onko tämä nyt sen alkusoitto, että pettäisi vai noustaanko tästä vielä, mutta jotenkin ei enää vaan jaksa mitään. Muuta kuin olla siinä semmosessa utopistisessa haaveiden kehässä, että joskus vielä teen jotain, vaikka ei tee yhtään mitään. Ei yhtään mitään. Näin se elämä vaan nujertaa miehen. Näin se elämä vaan kukistaa. Ei jotenkin vaan pysty hutkimaan niitä tuulimyllyjä. Niin mitäs muuta? No, Dyyni elokuva vuoden lopulla. Muistakaa katsoa. Auto. Mä vastasin sen romuttamon kohdalla. Olisiko mulla vielä mitään muuta sanottavaa? No, siis osittain pahimmat pelot ovat kyllä väistyneet. Et ehkä tässä on niinku vielä terveydentilan kohentumista odotettavissa, mutta jotenkin en kyllä nyt tiedä, saatana. En tiedä, perkele. Ei voi sanoa. Tuntuu, että semmonen niin kuin oman päässä sisällä eläminen ja miettiminen, ainainen miettiminen, niin vanhentaa jollain kaksinkertaisella nopeudella, koska ei musta ole niin kuin enää kauheasti mitään kipinää jäljellä. Vähän ylämäkeä. Niin. Ei jotenkin.
Ei jotenkin meinaa jaksaa kiinnostaa enää mikään, ei saakeli. Ja uhkaavasti kaverikin pyysi maaliskuussa ryyppäämään, niin pitäisi yrittää jotenkin silleen juoda sitä viinaa, ettei mene liikaa valitussektorille. Se valituskin alkaa olemaan tässä vaiheessa niin kova klisee, että kaikki on niin kuin sanottu. Kaikki tämän elämän suhteen on vähän niin kuin ulos puuskautettu, ettei ole oikein enää mitään. Ei mitään. Vanha juna on vanhanmallisempi, jos oikein näin, kyllä. Niin mulla on avaimet, kännykkä ja lompakko. Tästä on vielä joku pari kilsaa tonne Jokelaan ja siitä sitten 4,6 tonne kotikonnuille takaisin, että katsotaan mitä kroppa sanoo, että onko Petrissä vielä vääntöä vai ei. Mutta näihin aamutunnelmiin näihin aamutunnelmiin täältä synkästä mustasta pimeydestä näihin loskaisiin tunnelmiin. Jatketaan raportointia, kun jotain sen arvoista tulee, mutta siihen asti päivä kerrallaan.